Tässä on semmoinen 7-8 sekunnin viive. Joo. No niin, näkyy. Okei. Eli Haikuks sanoi, että soitais muuta meidän toivelauluja punaisesta veistokirjasta. Ja tota niin, sinne saa heitellä chattiin toivomuksia ja noita toteutetaan niitä parhaamme mukaan. Jos noita. Aa niin totta, uudesta kirjasta. Moi Anu-Linna. Moi. Liittyy tähän liveen. Joo, liittyy tähän ihan liveen. Ihan liveen ja ihan mobiilisti. Katsotaan. Mä annan sen äänet pois. Toivo Urmas Armas tuli vai kuka? Usko Armas. Usko Armas. Kippura Varmas saapui. Sana suustaan Jumalan saa viimein suuret taitaan. Sana
myös. Se on. Ei, se on se toinen. Se mikä lähtee aamuista. Se mikä lähtee tämä pieni maa ja tulee. 14. Ai. Meni melkein läpi. Aikaisin hoppikynän käteen rupesin.
paljon uusia lauluita uudessa kirjassa. Heittäkään vain, mitä laulamme, mitä haluatte kuulla. Se on tietysti vaikeaa, jos ei vaikka ole nähnyt koko uutta kirjaa. Tässä on aika paljon samaa kuin ne vaikuttavat. Onko me allerginen karhuille? Algerinen laulamisen. Varmaan. Algerinen kai. Kyllä. 92. Mikäs se on? Joo. Martin Luther Kingin laulu on myös täällä toivottu. Tomi Kerkes. Okei, okay, kiitos. Tämä on nyt 10 minuuttia lähteä. Oi, niin suhi. Mitä kummaa? Ja sitten Tike laittoi meille myös sydän silmä emojit.
Mut minun pitää valitettavasti lähteä, mut Martti Luther Kingin laulu. Se on meidän vika, illan viimeiset. Illan viimeiset biisi, me ei voi sen tien soittaa siinä. Mikä se on? No, Petja laitetaan kirjaa.